se ripeä vetää autolla Kittilän lentokenttään ja tulla aurinkolasku kohti kohdetta kulju erämaan aluetta ja tuolla eessäpäin siitä jo tuttu reitti. Siellä näkyis Kuutamo, joka on tätä zoomattua vähän. Ja pulju erämaata. Ja täällä näkyy pari puljuukkoa. Tästä lähdetään keskellä Tsarmi-tunturi. Emme nyt olla enää Tsarvissa, kun pulju erämaassa. Autolla keskellä erämaata. Puljuukot lähti puljutunturi erämaahan. Sikkahan toi, onks toi vapaa-ajakkeella kiinni? Jääksä siihen hyvin kiinni? Ainakin ylhäältä on hyvin kiinni. Tää ala ei oo kiinni. Ei se ollut alhaalta missään. Joo. Noniin. Noniin, tästä meidän reissu lähtee. Ahvenvaara kupeesta. Ahvenvaaran kupeesta. Ollaan kartta ulkopuolella. Tuolta. Tuosta joo. Mennään tuonne. Kyllä. Meidän ensimmäinen ruskaretki. Kyllä. Eka ruska. Aika hyvä ruska. Kyllä. Joo, ja rinkan painothan oli... Mulla oli... Pääsin alle 30 kilon, eli... 29,9. Vähän sai kevennettyä. Ja Eerolla oli 26,7. Mihin se polku muuten hävisi? Pitäisikö ottaa ihan kompassilla? Ensimmäinen tauko paikalla. Tultu kuitenkin jo. Vaikka kuinka. Kuinka. Eikä tunnu missään. Ei. Kaipaatko hyttysiä? En hirveä. Pärjät ilmankin. Se tässä on kyllä hyvä. Ei ötökkä. Onhan tää nyt aika punertavan nätti. Hahmotetaan, että tuolla nimittäin näkyy vettä. Tuolla. Ja onks tuo nyt sitten se? Tuo ylätäkkö. Tuo on tommonen kosteikko tuolla toi. Eli me pitäisi sipasta varmaan tästä päästä. Joo. Joo. Tätä kangasta. Joo. Tässähän on. Onko tää niinku... Ahvenvaara. Tuossa on huippua tuo varmaan. Aika laaja. Tuota kohti. Tuonne. Tuo mänty tuolla. Niin just. Tässä nyt voi jo kävellä aika hyvin rinnakkain.
hirveä, kun me vedittiin tuolla eläimien näkyvistä. Oli kiva joku eläin. Kyllä. Jees kaukaa. Niin, sillä saisi sillä zoomilla aika hyvin. Meidän pitäisi varmaan mennä silleen jurona puhumatta koko ajan ja hissukseen vaan, niin sillä voisi olla mahdollista. Ha, vähän suomaista. On vähän pehmeä. On vähän pehmeä, joo. Kulmaa heti paljon. Joo, käy raskaammaksi heti. Ei ole kovaa maa alla. Onhan tää värikästä. On on. Kelepaa. Tuolta ja sammutaanko tänne? Joo. Ei löytynyt tota... Täällä on hirveän vähän istumakiviä, mutta on tämmösiä hyviä istumakuoppia. Tästä on rinkan kanssa hyvä niinku istahtaa ja lähteä todennäköisesti liikenteeseen. Pitää ottaa video ja katsoa miltä se näyttää, kun tästä lähtee. Toimiks tää teoria? Tää ei oo vielä koestettu. Niin. Haittaa sitten lähtökuvat. Joo. Hieno. Nyt katsotaan, että miten noustaan niin kuin nousukuopasta. On kätevä. Tämä vaan tästä. Pompsahtamalla vaan. Jää tuolla. Vähän pientä horjuntaa, mutta ylös tultiin. No niin, sitten otetaan ripeä suoritus kanssa. Tää toimii tää kuoppahommeli. Kyllä. Yhtä hyvin kuin rinkkakivetkin. Kyllä. Ei oo enää elämää tossa. Sen verran kylmä, että muurahaiset on poistunut. Eikö sun joku juoksukilpailu tästä? Siellä on tota puljutunturi tuolla. Mastot näkyy paljalla silmälläkin. Ahvenvaaran vierustaa tässä tallustellaan. Tuolla kato, täällä just tässä Ahvenvaara kupeessa, niin ruskaa aika, eikö tää olla nyt se? Eikö me olla aika tarkasti nyt? Kello on nyt 12.01, eli niin. Onko se alkana? Niin. Eikö se ole ihan jossain? Miten se menikään? Kuusamon ruska, mutta me ollaan nyt vähän pulju, eli täällä on jo vähän alkanutkin ehkä. Me ollaan ylempässä. Mm. Me on nyt ihan sama. Meille sopii kuusamon ruskakin tähän. Kyllä. Eli kuusamon ruska alkaa 13. syyskuuta kello 12. Tämän on määrittänyt Juha
Viramolta, Oulangan tutkimusasema, entinen johtaja ja biologi. Ja määritelmä sai alkunsa siitä, kun presidentti Tellervo ja Mauno Koivisto tiedustelivat Viramolta ruskan alkamiskohtaa vuonna 1984 Kuusamossa käydessään. Viramo on kertonut, että hän keksi kellonajan itse, mutta laski päivänmäärän Kevon tutkimusaseman koivun ruskaa selvittäneen tutkimuksen perusteella ja päätyi sitten kyseiseen ajankohtaan. Mutta me voidaan päättää, että ruska alkaa täälläkin kello 12. Mm. Hei puljuukot, vaeltakaa. Nyt on vuoden parhain ruska. Marjoja. Hajoo aika helposti jo. Nyt alkoi vähän ilman kosteus lisääntymään. Ja näkyykö jo linssissäkin pisaroita. Siinä vietettiin pieni ruokatauko tarpi alla. Syötiin makkaravoileipiä. Sitten matka jatkuu. Sitä ihan kevyttä pientä tihusadetta täällä, mutta ei haittaa. Tuonne suuntaan. Mäntyjä kohti. Hirveen jälkeä vissiin täällä. No joo. Vaeltaja. Käy nyt vaeltelemassa. Kyllä se ripe menee metsikössä. Raskasta on. Ajan noin nousut ja suot. Suot, kyllä. Tuolla näkyy jotain järvimaisemaa tuolla. Tuo se. Tai vettä. Ei oo järvellä nimiä tai lammen.
sen lepoasento. Ja jonkinlainen lepoasento. Pitäis kokeilla toinen. Seuraavaksi. Eihän tunnu missään. Ei tunnu, ei missään. Mistä kohti? Niin se pitää tuo oksastupa. Niin. Joo, vähän on pientä usvaa ja kosteutta ilmassa. Tää on semmonen pikkasen niinku koko ajan kylmä, että mulla on niinku lyhythihane ja vaellustakki ja sitten tää sadetakki. Sitten lyhyet alkkarit ja sitten sadehousut. Että ehkä tota, jos ehkä laittaa yläkerrastoon jonkun lämpimän fliisi alle tai joku, niin se saattaisi olla niinku sitten passeli, mutta tää on niinku kävellessä lämpää just silleen sopivasti, mutta ei oo hiki kyllä tullut. Onko sulla? Ei oo. Mulla on kyllä passi lippukeus. Joo. Mulla on pikkasen liian vähän. Se on muuten aika makeen näköistä, kun huomenna aamulla aurinko nousee, niin toi usva näyttää kyllä tosi hienolta. Aurinko nousee. Aurinko sä teet, kun rupee rikkomaan sitä. Kyllä, se on hieno. Vaikka välillä täällä auringon paisteessa ja kun ne uusi vaihekin on tullut varmaan maalla. Täh? Pakkasta ilmassa. Pakkasta ilmassa. Yöllä voi ollakin. No en tiedä, kun on näin paljon pilviä. Ei ehkä jumminkaan. Eli niin tonne, tuota linjaa. Tän riikkiä. Sinne me mennään. En näe kyllä mitään mihin lähdetään, mutta näetkö tästä? Kääntyykö pää tänne? Kamera varmaan näkee sen. Joo, näin. Ei ole pitkälle näkyväisyyttä kyllä tänään. Siihen se rakentuu. Meidän leirimme. Eerolle tulee näiden puitten väliin varmaankin riippari ja mulla sitten tää. Tuolta myös saadaan vähän vettä, en tiedä näkyykö, on aika usvasta. Tässä on ensi hätään ruokaa valmistelussa. Ja tämmönen ruokailutarppi tehty tähän
hätänopea tarppi vai mikä se nyt oli? Tän nimi. Se on siis ensihätä. Ensihätä. Ensiaputarppi. Niin, ensiaputarppi. Se varmaan oli. Jees, katsellaan sitten lisää, kun ollaan saatu vähän leiriä paremmalle tolalle. Jotku. Noi, nyt pitäisi kutakuinkin olla sama kuvakulma, mikä aikaisemmin. Ja sinnehän se leiri on alkanut muodostumaan siinä, jota syötiin äsken. Ja sitten laitettiin ensin noi tarpit. Ja sen jälkeen sinne riipparit sinne alle. Käydään kurkkaan tuolta Eeron riippari siellä. Siitä vielä puuttuu makuupussit ja makuualustat. Ja nukkuja. Nukkujakin puuttuu, joo. Ja sitten tuolla on toi mun hamokin mallin riippari tässä näin. Ja kello on nyt mitäs se? Ei mulla ei olekaan kelloa. Oliks mulla tässä kädessä? Paljon se on? Tästä kertoo nyt kaiken maailman. Se on 19.41. Eli kohta tulee pimeä varmaan. Joo. Vähän järkkää kamoja tästä sopivasti. Hyöpuulle sitten. Niin. Vai nuotiolle? Jollekin. Se mietitään. Miltä tuntuu? Mm. Hyvä sadehan tää nyt on kuitenkin. Hyvä sade on joo. Et vois mennäkin tohon sateeseen istuskelemaan nuotiolle. Joo. Vettä tässä on ripeksinyt koko ajan vähän se, mutta ei onneksi semmoista kaatosadetta ole ainakaan vielä ollut, mutta yöksi vissiin vähän lupaa jo sitten. Että voisi tulla vähän enemmänkin vettä. Mutta ei me täällä varmaan tänään ruveta nuotiota pitämään, että vai mitä oot mieltä? Ei, niin, mennään aikaisin nukkumaan. Että video rupeaa olla jo aika pimeätä tähän aikaan. Mitä se aika muuten on? 20.54. Eli 9. Vielä tuolla suunnistaan näkisi puita kattoa seuraavan. Ja ehkä jos kompassissa olisi fosforia, niin näkisi, että miten neulat on. Huomenta. Alko yöllä tuulemaan ja piti tarppia käydä virittelemässä ja koko yön satanut. Nyt jostain tulee tähän pisaroita tähän naamalle. Yölläkin heräili, kun tipahteli pisaroita naamalle, että en tiedä, mistä se niinku sitä roiski. Koko ajan sataa ja tämmöistä sadettahan se on vissiin luvannutkin. Ei mitään yllättävää pääse tapahtumaan. Eerolla on siellä kamoja vähän märkänä. Onko mitään kuivaa kamaa? On kuiva. Seuraa päälle. Kuivat pusero ja kumpparit sisältä kuivat. Mm. Hyvä alku. Salakuvaus. Kyllä. Kanttarelli kuuluu pohjille ja mikä se oli? Tää on potato puree with beef.
Hyvää ja maittavaa. Hyvää ja maittavaa. Ihan aamupäivä. Aamupalaksi. Aamupalaksi. Kosteen näköistä on. Siinä on taas tommonen hirmu pussi tossa. Roikkuu tossa taakissa. Oi vittu puti. Paljon. Pois oikein. Käsi vapisee, kun painoa tuli. Joku pikku pieliru. Talteen. Tullut sitä vesisuodatinta. Voisi tästä niinku pihlata pahimmat roskat. Aivan hyvä. Sitä tulee teekin samalla, kato kun se liuottaa niitä koikunlehtiä ja muita mitä sinne on. Joo, tää on tota... Tää on yrttitee. Joo. Se on leiripaikan purku ja leirin vaihto. Pikkasen kosteeta. Tommoset... Tää on minkälainen leiri se sitten on. Niin. Hyvin sulautuu tää, meillä on tommonen maastovärinen tarppi ja sitten tommonen... Vähemmän sulautuva. Rippari purettu ja kamatkin on jo rinkassa ja kohta on Eeronkin kamat, että sen jälkeen tarpit kasaa ja lähtee. Kohta uusia seikkailuja. Niin. Leirikuvaaja. Leiri purettu. Rinkat valmiina. Lähtöä vaille. Horisontit oli suorassa. Hyvä. Erittäin hyvä. Tossakin aika jännä toi pieni mänty. Tommonen latva katkennut joskus. Siitä vaan. Hopeaa.
kukalla ja selkärankaa. Joutunut ateriaksi. Suuntana tuo. Katsotaan miten Risto nousee. Nyt pitää oikein pompsahtaa. Ei se nyt ihan hyvillä hypyllä lähtenyt. Sinne jonnekin niitä kaukaisia puita kohti. Mitä puita? Niitä kaukaisia puita kohti. Niin noita puita. Niin, just niitä. Hyvän näköinen paikka. Oh. Nyt me ollaan tän tunturin toisella laajalla vissiin. No, tuolta näkyvissä siellä ees. Kaukana. Tuolla. Siinä onkin temppu. Temppu tehtäväksi. Katsotaan mihin arvotaan seuraava suunta. No. Se on. Tuo mänty tuossa. Näit. Niin toi tossa noin. Vai toi vai toi vai toi toi vai toi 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 toi. Niin se mikä kun katot siitä kohin, niin mikä on suoraan edessä. Niin. Just se. Mulla on tossa kato ihan suoraan edessä tommonen pieni mänty. Se voi olla hyvä linja sekin. Viekö se linja siihen sun männylles? Se linja todennäköisesti vähän vasu. Joo. Tuollainen tiheen hyvän voivan näköinen mänty. Niin se on varmaan sinun linja. Niin, tuo. Minulla on tässä semmoinen, missä ei ole, latva ei ole ihan kunnossa. Se on vähän semmoinen, että se on yksi semmoinen haarauksa. Se ei näy tähän se. Se on varmaan just tuo puska takana. Joo. No mutta se suunta oli mäntymetsä. Kuitenkin. Joo. Voi olla, kato, kun se mäntymetsä menee siihen suoreunaan, että siinä voi olla ihan hyväkin. Vähän kovempaa suota se ylitys. Kyllä, et pääsis siitä ihan heittämään. Kumppareilla. Joo, kyllä se menee kumppareilla, tää. Joo, se, että riittääkö varret, niin se on eri asia. Kyllä tähän riittää, mutta sitten seuraa. Okei. Okay. Se on oja. Riittääkö siihen varret? No, tehdään silta. Niin, no se on kyllä yksi. Puukalla vähän. Tätä me iltaan mennessä oli aika pitkällekin. Jossain. Ei ole vielä se sade tullut. Kahden pisaran ja kolmen pisaran sade. Ei tullut vielä. Oli kolmen maissa. Oli paljon. En tiedä, kaksi. Eli tunnin päästä rupesi sataan kovemmin. Niin. No, eihän siinä. Matka jatkuu. Puljuukot. Ei niin vauhdissa. Joitain osia voi tietysti leikata poiskin. Rinne meinas lähtee viettämään. Tämmönen maasto kävellä, niin ai et. Elää muuta sanoa.
hyvin näkee tossa, kun on mustikka ja juolukka niin kuin samassa, että nämä juolukat on näitä hopeenverisiä, mutta sitten täällä on eksynyt yksi mustika varpu tähän niin kuin näiden joulukoiden joukkoon, niin maistetaan, että onko nämä mustikat sitten niin kuin eri makuisia kuin... Joo, ihan selvä ero. Ja juolukka on semmoinen ei niin makea, mauttomampi. Joulukassa on enemmän vitamiiniarvoja kuin monessa muskaparissa. Ai joo. Enemmän kuin mustikassa onko? Muistaakseni. Joo. No sit mä syön näitä joulukoita. Jo ihan senkin takia, kun noita mustikoita ei oo tuossa. Siis mitään, kun tässä ei oo mitään marjaa lähellä. Riekon marjaa on se punainen mätäs siinä. Siinä ei taida hirveästi olla marjoja, enkä tiedä, onko ei syötäviä. No sitten noita, onko näitä pariksen marjoja, näitä mustia kai tässä näy yhteen. Niin, siinä koivun juurella on. No siellä olisi kyllä. Ei yle. On niin kaukana. Tässä ne on ihan käden ulottuvilla, tosin kohta nekin käden ulottuvilta löytyvät on syöty. Saisi nyt suoylitystä. Siinä koupotti vähän enemmän. Huhhuh. Kosteita on. Tästähän virtaa. Vettä virtaa. Me mennään jotain. Tässähän voi olla joku oja, mihin sitten humahtaa, jos ei havainnoi. Oliko siinä syvempi? Pilvetkin alhaalla tai sitten on jo jotain muuta suvulla tuolla. Täällä menee tämmösiä pikku ojiakin. Siinä suon ylitystauko. Nää on hyviä nää rinkkakuopat. Noin, siinä on rinkkakuoppa ja tuosta tultiin. Tultiin tommonen 150 metriä suo, aika märkä suo. Saappaan varsista ei mennyt vesi sisälle. Se oli hyvä. Lähdettiin hakemaan vähän kapeampaa. Tuolla olisi ollut leveämpikin kohta yrittää tommonen oikein, kun on märkä. Pihlajaa ei ole näkynyt kuin tuommoisena pienenä taimina, että sitten tämä kaikki on ihan koivu, mänty, kuusi, metsää. Tuommoista isoa pihlajaa tai sellaista ei ole näkynyt, pieniä talkuja vaan. Siinä on meidän oja, mikä pitäisi ylittää, mutta on aika märkää. En tiedä. Vähän epäilyttää mennä tuohon ojasta niinku. Tuollahan menis kato isot mättäät tuolla. Tuossa on. Tuollakin. Niin siinä se oja on. Kun ei tiedä miten syvä. Ojan. Oho. Tuota. Nyt hirveä. Hyvältä kohdalta vaikuta tämä vetää yli kyllä.
minusta. No. Mikä? Onks tuolla kapea, kun menee tolleen soliseen tossa? Siinähän on tämmönen astin kivi. Tossa. Eiks tossa oo, kato? Tunnustelehan vähän sauvalla, miltä sitä. Noikkista. Mähän menen tästä yli tälleen niin kuin suoraan tänne penkalle. Evästauko. Joen ylityksen jälkeen niin vetästi palkinnoksi tässä vähän. Tai vetästään palkinnoksi tässä vähän. Pöperä. Tää on ihan hyvä. En oo ikinä maistanut niinkään. Tää on ihan hyvä. Ihan. Pasta al salmon. For intensive outdoor activities. Osuu tähän hetkeen. Hetkeen osuu just tohon ojaa ylitykseen. Näistä tulee ihan kurmea ruokaa. Siellä on linssisuojus on päällä. Vähän voi tulla pikaa häiriötä kohaa. Näin. Mistäs mä tän sais? Olisitko ollut tullut tähän? Aika pieni koroke on tässä nyt. Olisiko tullut tähän isolle korokkeelle? Kyllä se tästä. Ehkä. Ei. Tuohan tukee vähän toi. Tää jo heti työntää säti tuolta. Ihan tässä on niinku meinaa tulla hikiin minulle. Jos äsken paleelti, niin kohta ei paleella. No niin. Ei itse asiassa paleella enää. Nopeasti sitä lämpää. Kyllä, sitä on kivaa tommonen etelätuuli ilmeisesti. Joo. Nonne. Sitten. Suuntaamme. Ihan kuin tavaralle. Tuonne. Siellä on puissakin jo roikkuu yllättäen tavaroita. Ehkä ne lähtee siltä matkaa. Suuntana kohti seuraava tunturi. Kaikki muut koivut on niinku keltaista, mutta yksi vihreä. Ihan keltaista muuten täällä, mutta
Se ei jäs suostunut. Mutta tuolla horisontissa itse asiassa kaksihaarainen korkea mänty. Sitä kohti sen vasemmalla puolellakin näkee mäntyjä, vaan siellä oikealla puolellakin mänty. Mutta ne männikköä. All right. Poikikon läpi. Tuosta ei näe semmoista kävelyaukkoa. Nyt tuo kaksihaarainen mänty on aika paras vetää sille. Joo, mä en näe edes mitään kaksihaarasta mäntyä tuolla tästä kohin, mutta luotan et siihen, että sinä näet tästä sellaisen tuolla. Join reipas, Risto reipas. Meillä on menossa tuo siihen loppu reippaus. Reippaus loppu ja meillä on menossa Ahvenvaara huiputussuuntana ja tuollahan näkyy joku tunturi, joku siis vaara. Vaarahan on kaikki kansakoululaiset tietää mistä se erottaa tunturien vaara, mutta se jääkö sitten eri asiaksi, mutta sehän on vähän kosteita on. Ei ole nimeä meillä kartassa tuohon, niin ei pystykään sanoa, että mikä on. Minäpäs katon hei tuosta toisesta. Tuo kaukana näkyisi varmaan paljon muutakin, mutta tuo kosteus pilaa meidän näkymät hiukan. Voisiko olla rupivaara? Sitten ne on vähän kauempana, että toi on liian lähellä. Nyt ollaan Ahvenvaara huipulla. Näköalat on kohilla. Ehkä. On tätä koivikkoakin, niin en tiedä, vaikka olisi kirkaskin sää, niin näkisikö täällä. Kyllä, täältä näkisi vaikka viitettä. Joo. No tuolla vähän kiintää vesi tuolla. Puitten välistä. Ei paljon näy kyllä. Vettä kyllä tulee vähän niinku jakapuolelta. Kyllä. Vettä sataa, niin. Tää oli näitä vesiläkökset nää. Niin. Alkaa puljuukkojen ilta hämärtää. Täällä sitä vaan painetaan menemään. Kamera tietysti varmaan korjaa tänne, ettei näytä niin pimeältä kuin todellisuus. Tai tää nyt vielä pimeätä on, mutta hämärää. Huhhuh. Huhhuh. Päästiin pois. Siinä se on. Ihmeteltiin kyllä, että miten itse me tultiin tuohon tielle, kun suunnisteltiin, meni vähän pipariksi. Tehtiin vaan tänne uulenkin. Vähän kesen jäi. Jääkö. Mitä jäi? Keski, mutta jääkö. Niin jäi vähän.
Aina ei voi onnistua, ei edes joka kerta. Vesanto oli siinä ja tässä aurinkoinen paluumatka menossa taas reissusta. Sää vittuilee meille.